Ystävämme rakkauden, o lämmin sydän ainainen, mistä tunnet sä ystävän? Onko oikio sulle hän? Anna rakkauden selvittää, kuka vieresi jää. Lami prendo lapomi, rakkauden alttarin. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea hän? Lami prendo lavottomi, I love tomido, kiss me you, I love you, I love tomido. Rakkauden kukat ystävälle, sydän muotoinen aina, lasten sydän kultainen, rakkauden alttari. Love friend, love tomi, I love tomido. Rakkauden sydän muotoinen, ystävä rakkauden. Lami jy, lavo tomi, ai lavo tomi do. Kiss me jy, lavo tomi, ai lavo tomi. Thank you, very nice, Lavi, I love you. Ollaan rakkaat ystävät kuulolla. Thank you.